Kyllä sä oot melkoinen sonne. Haluut sä turpaa? No, hyvä on. Ai minä vai? Tapaa sut! En usko. Tämä tiedä on ahu. Voi helvetti! Ehkä tapaa sut! Helvetti! Homo. Musta mies! On kuulua. Ai, niinkö meinaat? Siis ukko. Niinkö? En ikinä. No hyvä on. No mitä se sulle kuuluu? Laitela. Ismo Laitela. Mun nimi on Ismo Laitela. En ikinä. Ihan aiheestahan mä sanoin. Kyllä. 30 euroa. Kyllä. Ja nyt turpo kiinni. Alkulämmittelyä. Vähän huumeita. Vähän huumeita. Ihmislihaa. Seppo ja Sälle olla. Sälle olla. siellä. Saneli. Joo. Haluut sä turpaas?